Design Forum Finland julkisti eilen 8. kertaa vuoden nuori muotoilija palkinnon. Tällä kertaa palkinnon jakoi 2 nuorta muotoilijaa, Mikko Laaksonen ja Terhi Tuominen. Terhi Tuominen, tervetuloa ja hyvää huomenta. Kiitos ja huomenta. Ja onnea vielä kerran. Oi, kiitoksia. Hieno homma. Näissä palkintoperusteissa sanotaan, että olet tuonut yhdessä Mikko Laaksosen kanssa niin uutta ja raikasta ilmettä jo tällaisiin lukemattomia kertoja muotoiltuihin esineisiin, kuten esimerkiksi tuoleihin. Miltä tämä palkintolautakunnan perustelu kuulostaa? Todella hyvältä ja on aivan niin onnellinen ja kiitollinen siitä, että saa tällaisen palkinnon ja tunnustuksen. Ja että työt ollaan huomattu ehdottomasti, että se antaa uutta potkua ja tällaista kannustusta jatkaa, että samaan malliin vaan ja isommille vesille. Näin juuri. Mutta millä tavalla sitten pyrit löytämään, esimerkiksi jos tuolia ajatellaan, niin on sitä nyt istuttu aika kauan tuoleilla, niin miten sitten, kun pöytä on tyhjä tai suunnittelupöytä ja rupeat miettimään, että mistä sitä uutta löytäisi, niin mistä aivan sitä löytää? Siis ihan olemalla avoin uusille ideoille ja siis ympäristöstä, siitä, että on matkaillut paljon, niin on lähtenyt paljon ideoita ja ihan kumpuaa siitä omasta persoonasta, että mä koen, että mun töissä varmaan näkyy se mun tämmöinen optimistinen ja rento ja tämmöinen niin kuin päättäväinen ote asioihin, että tätä toivotaan ja luulen, että se myös näkyy. Aivan. Yksi palkittu tuolisi on Blackbird-tuoli, joka on palkittu ja kiitelty kovasti. Miten se sai alkuunsa? No se sai alkuunsa, se oli vuosi 2006 ja oltiin menossa Milanon kalustemessuille ja se oli ihan ensimmäinen kerta, kun olin sinne menossa sitten kalusteita näyttämään ja ajattelin, että no kun niinkin kauas lähdetään, niin ei ihan perustuolilla kannata mennä, että kyllä sitä niin kuin hiottiin pitkään ja se oli semmoinen haastava projekti, mutta hyvä lopputulos ja onneksi näin. Että. Eli tässä käytät metallia ja joo, metallia, puuta ja sitten myös ihan muita materiaaleja, että nyt tässä ollaan repertuaria laajentamassa myös, että on tullut alumiinivalaisimia ja valaisimia muutenkin tänä vuonna ollaan nyt niin kuin tehty. Ja tämä Blackbird-tuoli vielä, jos siinä pitäydytään, niin sehän taisi New Yorkissakin herättää sen verran huomiota, että joo, saman kyllä tien lisää tuoleja sinne. Aivan. Et sieltä Milanon messuilta kävi silloin kutsu tämmöiselle 10 nuoren lupauksen messuosastolle ICFF New Yorkin messuille. Ja siellä sanotaan nykyään, kun menee uudestaan, on mennyt messuilla käymään, niin kyllä kun arkkitehdeillä siellä sanoo Blackbird-sanan, niin sinä olet se suunnittelija. Eli se on aika tunnettu siellä päin. Ja sinne on mennyt muutamia tilauksia ihan. Miten kun tuolia suunnittelet, niin siinä tietysti tämä visuaalinen puoli ja esteettinen puoli on varmasti tärkeä, mutta entäs sitten jos ajatellaan käyttömukavuutta ja tämmöistä estetiikkaa, niin kumpi edellä mennään? Kyllä, juuri eilen just yksi journalisti kysyi, että estetiikka vai ergonomia. Kyllä mä sanoin, että ergonomia, että kyllä siitä lähdetään, että se ergonomia on myös estetiikkaa. Eli teet nimenomaan käyttöä. Kyllä, näin koen. Ja mä luulen, että se on myös sitä suomalaista juurta ja sitä sisua, mikä meillä on niin kuin ehkä äidinmaidossa jo tullut, että se käytettävyys täytyy olla huipussaan, niin sitten se menee niin kuin ja pystyy pysymään sen suunnittelun takana. Tässä jo monen kertaan on vilahdellut New Yorkia ja Milanoa ja vastikään palasit Milanosta. Kyllä. Ja kohta olet lähdössä takaisin tuonne New Yorkiin, niin kuinka määrätietoisesti itse luot tällaista kansainvälistä uraa? Todella määrätietoisesti ja silleen, että mä oon ottanut sen semmoiseksi ihan niin kuin yhdeksi niin kuin pilarikseni, että päättäväisesti vaan täytyy mennä ja suomalaisena on helppo mennä myös, että se on aina niin kuin upea, että ovet avautuu, kun sanoo, että on Suomesta ja näin. Että eli onko siellä se Alvar Aalto ja Artek? Kyllä, ja Amerikassa vielä myös Saarinen ehdottomasti, että kyllä se on niin kuin siellä taustalla, mutta mä koen, että me ollaan luomassa tässä nyt tällaista uutta aaltoa, että on niin kuin Aalto-yliopistokin on jo tulossa ja syntymässä, niin ehdottomasti kaivataan tämmöistä, että ja maailmalla ollaan kiinnostuneita. Mutta onko siellä, tuoko se myös paineita tietyllä tavalla, että siellä on jo odotusarvoja jostain suomalaisuudesta tai suomalaisesta linjasta? Kyllä on toki, että kun mä tämän Blackbirdin kanssa olin siellä esillä, niin siellä tuli moni ihminen kyllä kyseleen, että hei, mutta sähän olet Suomesta, että etkö sä tee mitään puusta? Ja sen seurauksena se jäi silleen kaivelemaan tuonne mieleen, että kyllä mä nyt näytän jotain puustakin. Ja sitten syntyi tämmöinen puutuoli Fold, joka oli viime vuonna sitten Milanossa esillä ja myös New Yorkissa. Jos ajatellaan laajemminkin tällaista suomalaista huonekalun muotoilua ja muotoilua ylipäänsä, niin mikä siitä tekee, jos maailmalla pannaan tuoleja riviin, niin
Osaisitko tunnistaa suomalaisen tuolin sieltä? Eli mikä se on? Onko siellä jotain kysymys. Suomalaisuutta? Kyllä, kyllä varmasti siis suomalaiset erottuu, mä luulen, että kyllä se näkyy kuitenkin. Ja siis omista töistä se on tietysti hankala sanoa, kun tuntuu, että mä oon saanut sekä kommenttia niin, että omat työt näyttää suomalaiselta suunnittelulta ja sitten on myös tullut tällaista, että ei näytäkään suomalaiselta, on jotenkin niin kuin freesiä ja poikkeavaa ja mä luulen, että se vaikutti näihin palkintojuttuihinkin, että se on ilmeisesti sitten noteerattu. Mm. Sanoit, että määrätietoisesti ja vakaasti olet kansainvälisille markkinoille menossa. Minkä takia eikö Suomessa pärjää huonekalusuunnittelijana? Siis sanotaan, että sillä on vaikea elää pelkällä kalustesuunnittelulla, mutta että mulla on oma toimisto Design Studio Terhi Tuominen, jolla mä teen sitten tilasuunnittelua. Että se on sitten enemmän se tämä sisustustilapuoli, jolla sitten elää ja se kalustepuoli on sitten se, että mihinkä sitten, missä se oma taiteellisuus näkyy ja sitten pyrkii niitä saamaan tuotantoa. Mutta se on sellainen pitkä tie, että ennen kuin asiat lähtee rullaamaan ja saa niitä tuotteita sinne tuotantoon asti, niin näin. Kuinka kovan työn takana tuonne kansainvälisille markkinoille sitten on murtautua? No on se kovan työn takana kyllä. Et kyllä siis jos haluaa tässä asiassa pärjätä tai ehkä se on alalla kuin alalla, niin täytyy uskoa siihen mitä tekee ja mennä vaan päättäväisesti. Ja no, näin, mitä se vaatii käytännössä? Vaatiiko se oikeita kontakteja, managereita vai mitä? No varmasti siis, että kyllä se niin kuin kontakteista lähtee ja mulla tietysti on ollut ehkä se hyvä puoli, että mä oon opiskellut myös ulkomailla ja asunut siellä monta vuotta, niin on silleen niin kuin saanut tämmöistä koulutusta jo maailmalta myös siinä samalla ja kontaktia myös, että miten siellä, miten sitten että kannattaa toimia, että kyllä kaikki auttaa. Mm. Mitkä tällä hetkellä ovat niitä omia kiinnostuksen alojasi? Kiinnostuksen aloja kalustesuunnittelun puolelta. Sanotaan uudet materiaalit kiinnostaa aivan hurjasti. Ja eli puuta ja metallia on jo nyt kyllä, niitä on jo repertuarissa, kyllä. Mutta mitäs, aivan, mikä mutta voisi sitten olla? On sanotaan ihan, jos ajattelen italialaisista valmistajista, niin just Milanon messuilla muutamien kanssa pidettiin meetingiä, niin siellä tuli tällaisia, että he esittelevät sitä, mitä he kaikkea pystyvät tekemään. Eli siellä taas tuntui, että ei ole mikään ongelma, että kuule, että lähdetään skissiä vaan tulemaan, niin me tehdään sitä ja tätä. Että tämä kiinnostaa. Tämmöinen, niin kuin, mä oon kokenut, että on hyvin ihmisläheistä ja aivan niin kuin, hyvin iso osa tästä on ihmisten kanssa yhdessä olemista ja tekemistä. Ja olen nauttinut siitä ja toivon, että saa just jatkaa ihan samalla lailla, että tekee niin kuin mahtavien ja ammattitaitoisten ihmisten kanssa yhteistyötä. Ensi viikon keskiviikkona olet lähdössä jälleen New Yorkiin. Siellä on New Yorkin designviikon yhteydessä Playful New Finish Design, eli leikkisää uutta suomalaista muotoilua. Mitä viet mukanasi? Olen yhdessä tällaisen Puekis Oyn kanssa tehnyt yhteistyössä tuoli-pöytä-kombinaation, jossa pöytätasolle, kun laitetaan kännykkä, niin se latautuu ilman sitä johtospakettia. Eli nyt on tällaista teknologiaa. Koska laturi on aina hukassa. Kyllä, se on ihan totta. Sinun ja Mikko Laaksosen töihin voi tutustua tuolla Design Forumissa toukokuun loppuun saakka. Terhi Tuominen, kiitoksia kovasti kiitoksia. Vierailusta. Vielä kerran onnittelut ja hyvää New Yorkin matkaa. Kiitoksia ja tervetuloa käymään näyttelyssä.